Eräs mun ystävä oli opiskelemassa teologiaa ja hän oli semmoisessa huoneessa, jossa oli ehkä 15 ihmistä ja kurssi oli meneillään. Sitten se professori siellä kysyi, että kuinka moni teistä uskoo, että se Jeesus vielä tulee takaisin tuolta ihan näkyvästi. Ystäväni nosti heti kätensä kunnolla ilmaan ja rupesi katselemaan ympärilleen ja totesi, että hän on ainoa siitä teologian opiskelijoiden joukosta, joka uskoo, että Jeesus tulee takaisin. Mikä yllätys se onkaan niille muille, kun Jeesus tulee? Jos hän tulee meidän aikanamme tai sitten kun me kuolemme ja näemme Jeesuksen. Koska näin yksinkertaisesti ja selkeästi Raamattu opettaa ja se myöskin perustelee sen, miksi se on näin, osoittamalla, että Jeesus on noussut kolmantena päivänä kuolleista ruumiillisesti. Se on se todiste. Se on se todiste. Kun seisoin 20. päivä ensimmäistä tänä vuonna isäni avoimen haudan äärellä ja katsoin sinne, arkku laskettiin hiljaa sinne alas, katsoin siihen kuoppaan, niin ajattelin, miten onnellinen ihminen minä olen. Miten kiitollinen ihminen minä olen, että minä uskon, että Jeesus Kristus nousi kolmantena päivänä kuolleista ja eräänä päivänä hän tekee juuri täsmälleen sen, minkä pappi kirkossa sanoi. Hän on herättävä sinut kuolleista. Hän on käskevä sinut nousta ja sinä nouset ylös kuolleista. Jokainen nousee. Myös ei-uskovat nousevat, mutta he nousevat iankaikkiseen kadotukseen. Mutta uskovat nousevat iankaikkiseen elämään Jumalan yhteydessä. Ja tähän elämään ja tästä elämästä kertomaan Jumala kutsuu meitä myös tänä iltana. Me olemme tänään puhuneet uudistuksen lähteistä ja siksi tässäkin on nyt numerolla 6 uudistuksen lähde on se kutsu ja se tehtävä, johon Jumala sinut kutsuu. Herra itse, ylösnoussut Herra itse kutsuu meitä ja lähettää meitä. Miten hän sen tekee? Hän kutsuu meitä sanansa kautta. Voi olla, että me luemme sen kutsun, me luemme sen Jumalan sanasta, tai sitten me kuulemme sen saarnattuna, niin kuin tänä iltana täällä, että sinua kutsutaan. Tai sitten me koemme sen jossakin tilanteessa, kun Jumalan sana, jonka olemme kuulleet tai lukeneet, herää meissä ja ottaa meidät ikään kuin kiinni ja kutsuu meidät liikkeelle. Ja tällä kutsulla, kun me katsomme Raamatusta, niin kuin tuossa jo kuulimmekin tilaisuuden alussa, niin sillä ei ole, se on kaikkialla Raamatussa. Se on Raamatun alusta Raamatun loppuun. Ja sillä ei ole minkäänlaisia ikärajoja tällä kutsulla, vaan se koko ajan tulee eri puolilla Raamattua meitä vastaan. No niin. Se tulee meitä vastaan heti Raamatun alussa, se tulee meitä vastaan Raamatun lopussa ja se tulee meitä vastaan siinä välissä. Esimerkiksi Jeremian kirjassa me luemme näin. Minulle tuli tämä Herran sana jo ennen kuin minä valmistin sinut äidin kohdussa, minä sinut tunsin. Ja ennen kuin sinä äidistä synnyit, minä sinut pyhitin. Minä asesin sinut kansojen profeetaksi. Ajattele, että ennen kuin Jeremia alettiin valmistaa äidin kohdusta, ennen kuin kukaan ihminen tiesi, että hän syntyy, ennen kuin hänen äitinsäkään tajusi olevansa raskaana, Jumala oli jo liikkeellä, Jumalalla oli jo suunnitelma.
Me näemme ihmisten syntyvän, me näemme heidän kasvavan, me näemme, että tuosta tulee pääministeri, tuosta tulee presidentti, tuosta tulee pappi ja tuosta tulee mitä tahansa. Mutta me emme tiedä etukäteen, niin kuin Jumala tietää, mikä kutsu sinulla on. Jeesus opetti meille, että meidän tulee olla pienessä uskollisia. Ja se on äärettömän tärkeä, koska jotkut odottavat koko elämänsä ajan sellaista suurta kutsua, ja sitten he laiminlyövät ne pienet kutsut, mitkä on matkan varrella koko ajan. Joka päivä. Olla työntekijä, olla puoliso, olla isä, olla äiti, opiskella. Kaikkia pieniä, tärkeitä kutsuja, johon Jumala meidät kutsuu ja jota hän haluaa meidän tekevän niin uskollisesti ja hyvin kuin suinkin vain pystymme tekemään. Kun Moosesta ajattelemme, niin hänelle kerrottiin myös se, että miksi Jumala hänet kutsui. Me voimme ajatella, että no, Jumala kutsuu semmoiset, joilla on joku tietty lahja tai jotain, mutta Jumala selitti Moosekselle näin, että ei Herra sen tähden ole mielistynyt teihin ja valinnut teitä, että olisitte lukuisemmat kaikkia muita kansoja, siis israelilaiset. Ei lukuisemmat, ei sen viisaammat, ei sen lahjakkaammat, sillä tehän olitte kaikkia muita kansoja vähälukuisemmat, vaan sen tähden, että Herra rakasti teitä ja tahtoi pitää valan, jonka hän oli vannonut teidän isillenne, niin Herra vei teidät pois väkevällä kädellä ja vapahti sinut orjuuden pesästä Faaraon Egyptin kuninkaan käsistä. Ei sinua ole kutsuttu sen takia, että sinussa on jotain erikoista, mitä ei missään muussa ihmisessä ole, vaan sen takia, että Jumala rakasti sinua. Ja sen takia, että hänellä on oma suunnitelmansa, johon hän johonkin kohtaan siinä suunnitelmassa tarvitsee sinua. Hän on antanut tietyt lupaukset, hän on tehnyt tietyn suunnitelman, jonka hän toteuttaa maailmassa. Ja se käsittämättömän suuri etuoikeus, mikä meillä on, on olla mukana siinä suunnitelmassa. Ja jälleen kerran on sama kysymys, kun puhimme päivällä, että emme me lähde valittamaan niistä paikoista, mikä meille annetaan, vaan me otamme vastaan sen kutsun siinä kohtaa, missä se on ja mihin se tulee. Ja me toimitamme sitä tehtävää, mihin Jumala on meidät kutsunut. Itsekin nuorena, opiskelijana, lukiossa, unelmani oli tulla lääkäriksi. Mä ajattelin, että mä haluan olla lääkäri. Mä haluan opiskella lääkäriksi. Mutta Jumalalla oli toinen ajatus. Hän halusi, että 50 vuotta ainakin saarnataan Jumalan sanaa. Ja olen siitä kiitollinen ja tyytyväinen. Se voi olla toisinkin päin. Joku on voinut unelmoida saarnamiehen tehtävästä ja Jumala sanoikin, että sinun pitää olla lääkäri. Tai sinun pitää olla insinööri tai mitä tahansa. Emme me päätä siitä, mikä se kutsu on, vaan me otamme vastaan Jumalan kutsun. Ja nyt kun me otamme tämän Jumalan kutsun vastaan, niin meidän ensimmäinen asia, minkä Jumala meille antaa, hän antaa meidän ymmärtää kaksi suurta totuutta. Kaksi suurta totuutta. Toinen niistä on se totuus Jumalasta, minkä meidän tarvitsee nähdä, jotta me ymmärrämme Jumalan kutsun. Ja se totuus on se, että Jumala istuu universumin valtaistuimella. Hän on Herra. Joskus ajattelin, että jokaisen johtajan ainakin, ellei kaikkien työntekijöiden, mutta jokaisen johtajan oveen pitäisi laittaa semmoinen kyltti, jonka hän näkee joka aamu, kun hän tulee töihin ja siinä lukee, minä en ole Jumala. Tai sinä et ole Jumala. Tämä muistaa, että me olemme palvelijoita. Olimmepa me presidenttejä, kuninkaita tai mitä tahansa, niin me olemme palvelijoita. Miten upea todistus maailmalle oli kuningatar Elisabetilla, kun hän loppuun asti palveli ja näki oman paikkansa nuoresta asti
Hän luopui paljosta vapaudesta, joka olisi ollut muuten hänen elämässään, ja hän teki sen tehtävän. Siksi hänestä nyt kirjoitetaan kirjoja ja ihmetellään tällaista, joka on hyvin harvinaista meidän aikana, että hyvin korkeassa asemassa oleva henkilö kokee olevansa pieni Jumalan palvelija ja tekevänsä koko elämän työnsä niin kuin Herralle. Hän oli nähnyt, että Jumala on Jumala, Jumala on valtaistumella ja Jumala on pyhä. Me palvelemme pyhää Jumalaa. Se saattaa joskus olla asia, joka tekee pieneksi, jopa tietyllä tavalla ajaa Jumalan pelon meidän sydämeemme, että miten minä voin palvella pyhää Jumalaa tällaisena. Mutta me kuulimme tänään hienon todistuksen, miten anteeksiantamus ja Jeesuksen veri tekee sen, että me voimme palvella elävää Jumalaa. Hän puhdistaa sinut, hän armahtaa sinut, hän ei ole kova työnantaja, joka vaatii ja vaatii, vaan hän on armahtava, rakastava isä, joka antaa anteeksi. Jesaja, toinen henkilö Raamatussa, näki tämän totuuden voimakkaasti. Kerrotaan, että kuningas Ussian kuolinvuotella minä näin Herran istuvan korkealla ja ylhäisellä istuimella, ja hänen vaatteensa liepeet täyttivät temppelin. Serafit seisoivat hänen ympärillään. Kullakin oli 6 siipeä. Mitäs ne tekee 6 siivellä, kun 2 voi lentää? 2 he peittivät kasvonsa, 2 he peittivät jalkansa ja 2 he lensivät. Katsos, enkelit ymmärsivät niin hyvin nämä enkeliruhtinaat paikkansa Jumalan edessä, että he peittivät kasvonsa, peittivät jalkansa, vaikka he eivät olleet syntisiä. He olivat enkeleitä. Niin silti he Jumalan kirkkauden ja suuruuden edessä peittivät. Kun Jumalan kansa saa takaisin tämän näyn Jumalan pyhyydestä ja suuruudesta ja kirkkaudesta, niin seurakunta palaa semmoiseen asemaan, kun sen pitäisi olla. Nämä enkelit huusivat toinen toisellensa ja sanoivat, pyhä, pyhä, pyhä Herra Sebaot, kaikki maa on täynnä hänen kunniansa. Ja kynnysten perustukset vapisivat heidän huutonsa äänestä ja huone täyttyi savulla. Näin Jesaja näki Herran korkealla istuimella. Sitten hän näki, ja se meidän tarvitsee myös nähdä, toinen totuus. Meidän tulee nähdä totuus meistä itsestämme. Nähdä se, että elämällämme on tarkoitus. Me emme ole täällä sattumalta. Tänä aamuna luin uunituoreesta tutkimuksesta, joka kertoo, että nuorista miehistä Ruotsissa 34% kokee elämänsä tarkoituksettomaksi. Vuodesta 2003 vuoteen 2023 niiden ihmisten määrä Ruotsissa, kaikenikäisten, jotka kokevat, että minun elämäni on täysin tarkoituksetonta, on nelinkertaistunut. Se on nelinkertaistunut. Lähes puolet, vain vähän yli puolet enää kokee mielekkyyttä elämässään. Rakas sanankuulija, tästä on varoitettu vuosia, mutta se kaikuu kuuroille korville. On nimittäin varoitettu siitä, että ateismi imee elämän tarkoituksen pois. Se tyhjentää. Sinä olet syntynyt sattumalta. Sinä olet menossa kuolemaan ja sen jälkeen ei ole mitään. Sinä haihdut olemattomiin. Ja tähän väliin ei millään tempulla eikä meiningillä saa tarkoitusta, koska sitä ei ole yksinkertaisesti. Ja nyt me näemme, kuinka niiden ihmisten määrä kasvaa, jotka kokevat elämänsä tarkoituksettomaksi, epämielekkääksi. Jumala sanoo sinulle, sinulla on tarkoitus, mutta sinun täytyy tulla hakemaan se minulta. Sinun täytyy olla yhteydessä minuun, jotta sinä voit elää todeksi tämän tarkoituksen. Vain kristillisessä uskossa on elämässä
tarkoitus siis ihan oikeasti on? No, joku sanoo, mutta hei, minä koen tarkoituksettomuutta kristittynäkin. Niin saatat kokea. Mutta on yksi asia, kokea tarkoituksettomuutta, mutta tietää, että Jumalalla on tarkoitus. Silloinkin, kun minä koen tarkoituksettomuutta. Toinen asia on kokea tarkoituksettomuutta ja tietää, että se on ihan totta. Mun elämällä ei ole mitään tarkoitusta. Se on aivan toinen asia. Ja se on epätoivo meidän aikanamme. Ja nyt Jumala kutsuu meitä, mutta synti uhkaa tuhota tämän tarkoituksen meidän elämässä. Koska synti kuiskaa ihmiselle. Se sama sihisiä, joka oli alkuperäisessä puutarhassa, sihisee tänäkin päivänä. Ja hän sanoo meille, onko Jumala todella sanonut? Onko olemassa Jumala? Onko hänellä tahto? Onko hän todella puhunut Raamatussa? Onko se, mitä Raamatussa kerrotaan, totta? Sama käärme sihisee meidän korvaamme kuin kaikkina aikoina. Se, joka uskoo käärmettä, hän lankeaa pois Jumalan tahdosta. Hän unohtaa Jumalansa, hän unohtaa Jumalan tahdon ja Jumalan suunnitelman. Mutta se, joka kieltäytyy kuuntelemasta tätä sihinää ja sanoo, Herra, minun Jumalani on minut luonut. Hän on minut asettanut, hän on antanut minulle tämän päivän, eilisen päivän, huomisen päivän. Hän on antanut kaikki ne päivät, jotka minä elän. Minä olen hänen. Ja hän on minut nimeltä kutsunut. Hän löytää elämän tarkoituksen. Eläs aikamme tunnetuimpia filosofia Charles Taylor sanoi, että ihminen ei ole tottunut siihen tarkoituksettomuuteen, mitä tätä aikaa riivaa. Eikä hän tule tottumaan siihen. Vaan aina yllättävissä tilanteissa, se voi olla joku kaunis meren ranta, missä sinä istut. Itse istuin erään ihmisen kanssa, jonka en tiennyt, mitä hän näistä uskonasioista ajattelee, niin näimme auringon laskevan vastarantaan, niin se oli niin kaunis taulu, että semmoista ei voi piirtää kuin taivaan isä. Ja mä sanoin hänelle, että nämä on sellaisia hetkiä. Mä huomasin, että hän oli selvästi liikuttunut. Nämä on sellaisia hetkiä, jolloin on äärettömän helppo olla ateisti. Hän katsoi yllättyneenä minua. Hän ei odottanut noita sanoja. Sitten mä jatkoin ja sanoin, sun ei tarvi muuta kuin uskoa, että toi kaikki on kunnanvaltuuston päätöksellä luotu. Ei ole Jumala, kaikki vaan minä olen luonut kaiken. Et ole, emme ole, et sinä ole Jumala, en minä ole Jumala. Jumala loi sen auringonlaskun. Hän loi silmät, jotka näkee sen. Hän loi pään ja aivot, jotka ottaa sen vastaan, ymmärtää sen. Ja hän loi sydämen, joka riemuitsee siitä ja parhaassa tapauksessa kiittää häntä siitä. Me tarvitsemme epätoivoisesti ja nopeasti sen, että me löydämme takaisin Jumalan luokse ennen kuin se prosenttiluku on niin iso, että kun se ylittää jonkun tietyn määrän, niin on niin paljon ihmisiä, jotka kokee elämän tarkoituksettomaksi, että koko yhteiskunta romahtaa. Sillä on äärettömän vaikea rakentaa mitään pysyvää, mitään kaunista ihmissuhteissa tai yhteiskunnassa sen varaan, että kaikki on tarkoituksetonta. Äärettömän vaikea. Lue tämä Tapio Puolimatkan uusi kirja Ylösnouseen seuraajana. Niin hän aloittaa tästä asiasta, mistä mä nyt puhun. Ja hän hienosti selittää, miksi se on niin, että vain kristillinen ylösnousemususko antaa elämään tarkoituksen. Ja tähän sinut itse kutsutaan. Tunnustamaan se synti, joka pyrkii tuhoamaan sen Jumalan kutsun. Uskomaan se anteeksi ja nousemaan siltä paikalta ottamaan vastaan se kutsu, josta Jeremialle sanottiin jo ennen kuin minä valmistin sinut äidin kohdussa, minä sinut tunsin, ennen kuin sinä äidistä synnyit, minä sinut pyhitin. Minä asetin sinut Jesajan kohdalla, Jeremian kohdalla se oli kansojen profeetaksi.
Sinun kohdallasi voi olla joku muu kutsu, mutta niin kuin Paavalikin toisti tämän saman ajatuksen. Mutta kun hän, joka äitini kohdusta saakka on minut erottanut ja kutsunut armonsa kautta, näki hyväksi ilmaista minussa poikansa. Niin, kun hän näki hyväksi, niin hän antoi sinun ymmärtää, että on olemassa Jumala, että sä oot rikkonut hänen tahtonsa, mutta että Jeesus on maksanut sinun velkasi, sovittanut sinun syntisi, ja nyt sinä voit palvella Jumalaa. Miksi antaisit, jos sanot, että minun aktiivinen urani on jo mennyt, okei? Miksi antaisit sen loppusuoran, olipa se 10 tai 50 vuotta? Miksi antaisit sen mennä hukkaan? Vielä on vuosia. Kun ihminen ymmärtää tilanteen vakavuuden, niin hän ei kysele lahjakkuutta, ikää. Hän kysyy vain, missä minä voin palvella. Olen tippa silmässä välillä katsonut Ukrainasta tulevia raportteja, jossa vanhemmat ihmiset sanovat, en minä pysty, en minä jaksa enää olla rintamalla. Mutta minä voin ajaa bussia. Minä voin palvella täällä. Minä voin palvella tuolla. Ja sitten he kaikki, koko kansa, yhtenä miehenä palvelevat, jotta säästyisi tuholta. Jumala kutsuu tänä iltana teitä, meitä kaikkia. Astu palvelukseen. Ei ole väliä iästä, ei ole väliä lahjoista, ei ole välillä mahdollisuuksista. Tuonne kaksi, ajattele sitä pientä poikaa, jolla oli kaksi kalaa ja kolme leipää, voi olla se päinvastoin, kaksi leipää ja kolme kalaa. Joku vielä maalasi tilannetta ja sanoi, että mieti minkä näköisiä ne on, kun ne on koko päivän ollut siellä laukussa. Lähi-idän kuumuudessa ne kalat ja leivät on ollut jossain laukussa koko päivän. Ja sitten se poika sanoi, että mulla ei ole mitään muuta kuin nämä. Jeesus, meidän Herramme Jeesus, ottaa ne kaksi leipää, ottaa ne kalat käsiinsä. Siunaa ne ja niillä ruokitaan tuhansia. Hyvä veljeni, sisareni Kristuksessa, sinä et tiedä, mitä Jumala voi tehdä, kun sinä tuot sinun kalasi ja sinun leipäsi hänen siunattavakseen. Kun sinä sanot, että ne päivät, jotka minulla on jäljellä, ne on Herra Jeesus sinulle. Se elämä, mitä minulla on jäljellä, se on sinua varten. Hän saattaa sanoa, selvä, mene aamulla töihin niin kuin tavallista. Okei, sitten minä menen. Mutta se ei ole minun, minä en tuskaile sitä, mihin hän lähettää, vaan sitä, että hän on minun kanssani, siitä minä riemuitsen. Sitä, että hän seisoo tukenani. On joitakin kristittyjä, jotka ovat valmiita kuolemaan Jeesuksen tähden, mutta ei elämään hänen tähtensä. Se on pitempi reissu. Se on pitempi reissu elää Kristukselle päivä toisensa jälkeen. Siis jotkut ymmärtävät tämän väärin, että pitäisi salamoida ja näkyä valtavia merkkejä ja ihmeitä. Ei. Meillä on myös hiljaiset vaiheet. Meillä on hiljaiset vaiheet. Kesken koronan, kun se oli pahimmillaan, eikä päässyt mihinkään, ja istuin kotona ja ajattelin, että tämä on aivan käsittämätöntä, että mä en voi mennä edes saarnaamaan johonkin ja väsyttää nämä ikuiset nettikokoukset ja muut. Ja juuri näissä ajatuksissa, juuri tässä ajatuksessa, Jumala, sä oot varmaan unohtanut, että mä oon ilmoittautunut palvelukseen, ei ole tullut mitään kutsua. Yhtäkkiä puhelin kilahtaa. Ja mä katsoin, että mitä siellä on. Työtoveri kirjoittaa, hei, sinun kirjasi käännetään juuri tälle kielelle. Tälle gagauusian kielelle. Mä en tiennyt, että semmoista kieltä on olemassa. Mä en tiennyt, että semmoinen kansa on olemassa. Mä en tiennyt, että se on Moldavian osa. Ja että se on tämmöinen itsenäinen tavallaan osa siellä. Ja sitten tämä kaveri kertoo
toisesta työtoverista, joka on nähnyt hirvittävän vaivan ja kääntänyt koko punaisen langan. Sitten he sanoivat, voitko heti silloin ja silloin tulla tänne mukaan reissulle? En mä voi tulla mukaan sinne nyt. Okei, me mennään sitten. Ja sitten ne meni ja julkaisi sen. Ja Moldovan tavallinen uutislähetys nosti sen yhdeksi illan uutisaiheeksi. Et sinä tiedä, sä voit istua siellä niinku, ikään kuin lukossa. Et mä en pääse tästä mihinkään, mä en voi tehdä mitään. Anna ne kalat Jumalalle. Anna ne leivät Jumalalle. Hän voi tehdä sinun elämästäsi. Jotkut sanovat, että elämä ei, se ei ole mitään enää mielenkiintoista. Anna se Jumalalle, niin on. Hyvin nopeasti tai pikkuhiljaa, miten Jumala haluaa, mutta on. On. Siis meidän ongelmamme on toisaalta se, että synti pyrkii kiinnittämään meidät kaikkeen muuhun, niin että me emme edes ehdi ajatella, että minun tulisi ottaa Jumalan kutsu vastaan. Mutta sitten meidän ihan yhtä suuri ongelma on se, että me tuskailemme niiden niin sanottujen pienten resurssien, pienten mahdollisuuksien kanssa. Jos nyt Jumala haluaa, että Suomen kristikunta käy läpi tämmöisen hiljaisemman vaiheen, ei ole tällä hetkellä niin, että missään kirkot täyttyvät, ihmiset ei mahdu sisään, niin sanottu herätysvyöryy. No silloin Jumala kutsuu ja valmistaa kansansa siihen, että hän tekee seuraavan siirtonsa, mutta millä hän sen tekee, jos me sanomme, että ei tapahdu mitään, mä taidan jättää tämän homman tähän. Ei se niin ole, ei se niin ole. Hiljattain kuoli yhden maailman suurimman lähetysjärjestön johtaja George Werber. Hän nuorena miehenä sai postissa Johanneksen evankeliumin. Luki sen. Jumala avasi hänen sydämensä ja hän tuli uskoon. Ja hän lähti kesällä Kleinparilla viemään evankeliumia. Ja siitä lähtien he ovat vieneet evankeliumia. Tällä hetkellä vievät 2 tai 3 valtamerialuksella ja tuhansilla tiimeillä ympäri maailmaa. Yksi maailman suurimpia lähetysjärjestöjä. Miksi tähän sen Johanneksen evankeliumin sai? Sairasvuoteella, kykenemättömänä nousevaa ylös, lepäsi vanha Jumalan palvelijatar, vanha rouva, joka pyysi sinne sairasvuoteelle, että joku hankkisi lähellä olevan koulun oppilaiden osoitteita ja nimiä ja osoitteita. Ja hankkisi hänelle kirjekuoria ja Johanneksen evankeliumia. Hän sai kaikki nämä. Ja hän alkoi vaivalloisesti, hitaasti, päivä toisensa jälkeen postittamaan niitä Johanneksen evankeliumia, laittamani kirjekuoren, kirjoittamaan vaivalloisesti sen osoitteen siihen päälle. Joku olisi sanonut, että juu, ei kannata, ei tosta tuu mitään. Sä ymmärrät väärin. Kannattaa, jos se on Jeesuksen kutsu. Ja tässä tapauksessa se oli. Ja Jumalan henki yhtyi tuohon työhön ja yhteen niistä, erityisesti niistä Johanneksen evankeliumeista, herätti George Werberin, herätti hänen kavereitaan. Ja tänään miljoonat ihmiset ovat saaneet sen takia kuulla evankeliumia. Sä et voi tietää, mitä Jumala haluaa ja mitä Jumala pystyy tekemään ennen kuin sä annat elämäsi hänen käsiinsä. Älä tässä hiljaisessa, koettelevassa ajassa, älä luovu Jeesuksesta. Pidä kiinni uskostasi. Mitä tahansa ihmiset ympärilläsi tekevät, sinä voit tehdä niin kuin ystäväni yliopistossa. Minä uskon, että Jeesus tulee. Minä uskon, että sana on totta. Minä uskon kaiken, mitä on kirjoitettu, niin kuin Paavali teki. Pysy siinä. Odota se aika, mikä Jumala on laskenut, ja sinä saat nähdä, että hänen suunnitelmansa aina, aina lopulta toteutuu. Se ei jää koskaan toteutumatta,
koska Raamattu sanoo, että Jumala on taivaassa ja hän tekee mitä hän haluaa. Erässä epätoivossa tilanteessa, erässä kokouksessa, isompi kokous, jossa istuin, niin kuuntelimme mielestämme aika kamalia päätöksiä, mitä oltiin tekemässä. Tekstailin ystävälleni, joka istui takapenkissä, että voi kauhistus, mitä me nyt tehdään, kun näin päätetään. Hän vastasi lyhyesti, hän ei ole Jumala. Siis tämän päätöksen teki. Aivan oikein, ei ole Jumala. Hän ei ole, me emme ole. Jumala on Jumala. Ja kun hän kutsuu, se on enemmän kuin ihmisen kutsu. Tästä on miljoonia todistuksia maailmalla, jotka ovat ottaneet sen kutsun vastaan. Lähteneet liikkeelle. Sinä kysyt, en puhu enää kauan, mutta sinä kysyt, että miten ihmeessä Kiinassa, jossa on maailman tarkin kansalaisten valvonta. Et pysty liikkumaan edes alueelta toiselle ilman, että tarkistetaan. Kaikki tarkista, kaikki tiedot ylhäällä. Miten siellä saattoi levitä kristinusko niin, että tänään arvioidaan olevan 50 miljoonaa kristittyä? Minäpä kerron sinulle. Kun Kiinan tämä nykyinen kirkkohistorian mahdollisesti suurin herätys alkoi, se alkoi niin, että Mao päätti, Chairman Mao, yksi maailman hirvittävimpiä diktaattoreja, päätti, että nyt loppuu kristillinen usko tässä maassa. Kaikki kirkot kiinni, kaikki raamatut poltetaan, kaikki kristityt, jotka saadaan kiinni, vangitaan, kaikki lähetystyöntekijät heitetään ulos maasta, loppu, slut. Tai Jumala. Hän ei ollut Jumala. Vaan Jumala taivaassa laski henkensä kautta kutsun monen nuoren miehen ja naisen elämään. Niin, että suorastaan käsittämätön määrä heitä hyvästeli vanhempansa ja lähti ilman pennin pyörylää, ilman minkälaisia edellytyksiä liikkeelle saarnaamaan lähikyliin, nukkui jossain metsässä ja kulki paikasta toiseen ja julisti, perusti seurakuntia salaa, välillä näkyvästi. Pikkuhiljaa Jumala siunasi sanan, se kasvoi ja kasvoi ja kasvoi. Ja yhdessä vaiheessa Kiinan viranomaiset ilmoittivat, että täällä on 120 miljoonaa kristittyä, mutta he vetivät sen äkkiä takaisin. Se taisi lipsahtaa julkisuuteen, koska seuraava luku oli sitten jo paljon pienempi. No oli miten tahansa, vähintään 50 miljoonaa, 10 kertaa Suomen väkiluku. Siinä on sinulle iso liike. Mistä se alkaa? Kun joku sanoo, Jumala, sinä olet Jumala. Minä olen sinun palvelijasi. Tapahtuuko minulle sinun tahtosi mukaan? Oletko sinä yksi heistä tänään, joka sanot näin? Hiljennytään rukoukseen ja jos koet, niin rukoile kanssani seuraava rukous. Herra, sinä tiedät minut täysin. Sinä tiedät kaiken minusta. Herra, minä tunnustan syntini ja pyydän, että sinä annat ne kaikki anteeksi. Ja minä ojennan sinulle kaikki ne pienet kalat ja leivät, mitä minulla on. Herra, siunaa ne. Käytä niitä tässä ajassa. Käytä niitä niin kuin haluat. Johdata minua. Tapahtukoon sinun tahtosi myös minun elämässäni niin kuin se tapahtuu taivaassa. Kiitos Jeesus, että sinä kuulet rukoukseni. Aamen.